Moi katsojat, tällä videolla katsotaan 5 tapaa, miten kuolla Minecraftissa aavikolla. Ja nyt ensimmäinen tapa taitaa olla se, että häviää creeperille, koska tossa on creeper mun vieressä. Eihän yhdelle creeperille häviäkään. Jee! Okei, elikkä... Otetaan tästä nyt ensimmäinen tapa, eli pudota korkealle. Nyt pitää vaan kiivetä korkealle. Mene sinne ylös, ukko. Oispa tää ukko. Ja nyt Jee! Ensimmäinen tapa oli siis hypätä korkealta. Toinen tapa. Mennä kaktuksen päälle. Jee, tässä voi kyllä mennä vähän pidempään kuin tuossa äskeisessä. No. Jee. Kolmas tapa on sitten. Yleensä tällä aavikolla on vettä, joten kolmas tapa on hukkua. Niin kuin näette. Mutta lähtee aina 1 HP kerralla täällä veden alla. Jee! Niin kuin näette, tässä lukee Steve hukkui. Joo, mun Minecraft-nimi on sitten Steve. Mennään etsimään kolmanteen tapaan paikka. Pystyyköhän tälleen tekemään? Toivon, että voi. Ei. Jos tää ei toimi, niin sitten... Kyllä se... Ei se toimi. Vai toimitko sinä? Voisitko sinä toimia? No voi nyt räkää. Steve tukehtui seinään. Jee. Viides tapa on. Pystyykö tän tekemään? Ei. Hei, miksi toi ei hyökkää mun kimppuun? Eikös toi oo tappajapani? No yritetään keksiä sitten 5. tapa.
koitan lyödä sitä kania. Mun pikkuveli tuli tähän. Pikkuveli. Meikä koitti jo lyödä. Hehehehehehe. Oliks siinä creeper mun vieressä? Ja vika tapaan hävitä skeletonille. Siinä oli kaikki 5 tapaa. Miten hävitä. Hei, kai nyt tuu 6. tapaa, eli hävitä aavikko zombille. Joo, no tää video oli tällä kertaa tässä. Tätä videota oli kiva tehdä, koska mä tykkään hävitä Minecraftissa. Paitsi jos on päässyt jo pitkälle, tykkään hävitä Minecraftissa, jos yritän hävitä. Ja tällä kertaa mä yritin hävitä. Mutta tää video oli tässä. Moikka katsojat. Mut hei, tällä kertaa tulee erilainen loppu. Ja se loppu on paras loppu koskaan. Elikkä loppu.